maalin, että jälleen kyllä kiekko pysyy lopulta KK:lla. Gröndahl. Andersson takaisin Gröndahlille. Nyt on Anderssonilla väylä auki ja siihen päättyy tämä kamppailu. Ja kyllähän se tekee makeaa ruotsalaishyökkääjä Linus Anderssonille. 11 edellistä ottelua 0+1. Ja nyt tulee tämän pelin voittomaali. Se tulee kullan arvoisessa paikassa KK kannalta. KK voittaa tämän ottelun lukemin 4-3. Voittomaalitekijänä ruotsalaishyökkääjä Linus Andersson.